Honda CR-V tuli markkinoille yli 20 vuotta sitten ja oli ensimmäisten joukossa luomassa erittäin suosittua katumaasturiluokkaa. Testissä meillä on 4. sukupolveen ehtinyt malli, joka on perusmuodolleen pysynyt uskollisena alusta alkaen. Moottorina tässä testiautossa on 160 hevosvoimainen 1,6-litrainen tuplaturbodiesel, josta vääntöä löytyy 350 Nm. Vaihteistona on ZF:n tekemä 9-portainen automaattivaihteisto ja voima välittyy tiehen joka nurkasta. Lähdetään siirtymään täältä haikomaisemista kohti Premier Parkia ja katsotaan minkämoista kokonaisuudesta on kyse. CR-V:n sisätilojen yleisilme on asiallisen tyylikäs ja viimeistely on hyvällä tasolla. Ratista löytyy hyvät säätövarat, mutta penkki saa ison miinuksen. Pitkäjalkainen kuljettaja ei saa minkäännäköistä reisitukea, istunnosta puuttuu kaikki säädöt ja selkänoja saisi olla voimakkaammin muotoiltu. Ohjausvaste on säädetty melko kevyeksi, mutta täällä on kuitenkin säilytetty ihan hyvä tuntuma. Täällä on helppo ajaa lepposasti maantiellä ja auto ei ole yhtään uraherkkä. 80 nopeudella moottori pyörii hyvin alhaisilla kierroksilla, noin 1500–1600 kierrosta, ja alhaisten kierrosten ansiosta moottoriäänet ei oikeastaan kantaudu yhtään sisätiloihin. Myöskin rengasmelu on hyvin asiallisella tasolla. Heti kun me lähdetään tästä kiihdyttämään pikkusen ylöspäin, niin vaihteisto vaihtaa saman tien pienempää pykälää. ZF:n tekemä laatikko tekee vaihtotapahtumat todella huomaamattomasti. 160 hevosvoimaa, 350 Nm vääntö on kova lukema 1,6-litrasta turbodieselistä, mutta jotenkin tuntuu, että ihan niin kuin kaikkea voimaa ei saataisi käyttöön. Itse asiassa moottori ei tunnu niin tehokkaalta kuin mitä numerot antaa olettaa. Näin lyhyen maantielenkin perusteella mulle jää ainakin semmonen fiilis, että CR-V on hyvin vaivaton ajattava pitkälläkin taipaleella. Ja tästä kurvataan sitten Premier Parkia. Katsotaan miten CR-V käyttäytyy ääritilanteessa. Kaarteissa ulostulossa voidaan mennä hyvin aikaisin kaasulle. Nelivetoinen auto kyseessä. Pääsääntöisesti auto on etuvetopainotteinen, mutta sitten kun järjestelmä huomaa pyörintänopeuseroja eri akseleiden välillä, niin silloin myöskin taka-akselille tuodaan vetoa. Se tekee sen aika nopeasti, ainakaan näin kuivalla asfaltilla. Vaikea huomata järjestelmän kytkeytymistä päälle. Pitkä vasuri syötetään reippaasti sisään, keula lähtee aika voimakkaasti puskeen. Ajovakautuksella pieni viive ennen kuin se tulee kuvioihin mukaan, mutta sitten kun se puuttuu peliin, niin tekee työnsä hyvin tehokkaasti. Iskaripatin jälkeen kori tekee aika voimakkaat heilahdukset. Muutama ylimääräinen liike ennen kuin auto taas asettuu aloilleen. Oikein vasen yhdistelmässä nopeat suunnanmuutokset. Tässä myöskin tuo korkeaprofiilinen rengas korostuu. Aika kauan kestää ennen kuin auto muuttaa suuntaansa ja ohjauksessa havaittavissa pientä tahmeutta. ESC-testiin vauhtia 73 kilsaa tunnissa. Omalle kaistalle palautuksessa keula lähtee viiaan todella syvälle, aika pitkä viive ennen kuin ajovakautus tulee päälle ja tuntuu, että sisämäinen takarengas nousee jopa vähän ilmaa. Talvi lähestyy ja silloin tietysti nelivetoisen auton edut tulee parhaiten esille. Viedään tässä kohtaa CR-V tonne mettän puolelle ja katsotaan miten nelivetojärjestelmä toimii. Nyt kun alkuun mennään tämmöistä suomalaista mökkitietä vastaavaa karkeata hiekkatietä, niin tässä pehmeäksi säädetty alusta toimii loistavasti. Jousitus toimii täysin äänettömästi. Seuraavaksi viedään sitten CR-V-ristiriipuntaa ja katsotaan kuinka nopeasti nelivetojärjestelmä ymmärtää, että kaksi rengasta on yhtä aikaa ilmassa. Nyt me saadaan vastakkaiset renkaat tässä ilmaa ja siitä kun mennään kaasulle, pieni raksutus, järjestelmä aktivoituu ja auto lähtee saman tien liikkeelle. Pysäytetään auto jyrkkään ylämäkeen. Katsotaan lähteekö pyörät sutiin vai päästäänkö liikkeelle. Pyörä ei yritä sutasta tässä kohtaa. Järjestelmä vie vetoa sekä etu- että taka-akselille ja me päästään vaivatta tänne mäen päälle. Honda CR-V osoittautui hyvin tasapainoiseksi kokonaisuudeksi. Jousituksessa on painotettu pehmeyttä, jota kautta autoon on saatu mukavuutta, mutta vastaavasti ääritilanteessa kori kallistelee aika voimakkaasti ja ajovakautuksen kytkeytymisessä on pieni viive. Niin kuin täällä mettälenkillä huomattiin, niin autolla päästään pahoistakin paikoista. Maastojen kannalta rajoittavin tekijä on maavara.